kaikki. Nyt palaa ja täällä Mangi TV sai juuri hienon raportin. Kerroit koko tarina, mistä on kyse. Hei, olen siis Anssi ja tosiaan minulla on tässä hyppysissäni maailman paras, ei yhtään se vähempää, niin tuota vohveliohje. Ja tämä on perintö isoäidiltäni, jonka sain viime kesänä tuota ja... Sumiaista oli. Sumiaista, kyllä siis isoäiti on täysissä sielu ja ruumiin voimissa vielä, mutta tuota niin halusta nyt niinku... Mulla on luovuttaja 14 vohvelille tuota ohje kuuluu seuraavalla tavalla. 4 desilitraa maitoa, 2 munaa, 2,5 desiä vehnäjauhoja, 2 teelusikallista leivinjauhetta, 1,5 teelusikallista suolaa, 1,5 desilitraa voisulaa. Ja siinä on tärkeää muistaa, tuota, että maidolla pystyy säätämään sit sitä niinku notkeutta. Se saa olla aika notkeita. Ja jauhot ja tuota, kaikki muut ensimmäisenä voi aina viimeisenä, niin kuin kaikki kotikokit tietää. Ja tällä tulee käytännössä ihan niin paras, todistetusti. Siihen jos ihan niin kuin haluaa vielä unelmasatsi, niin kermavaahtoa ja tuoreita mansikoita päälle. Ei se paljon muuta tarvii. Niin. Loistavaa. Sen jälkeen voi sanoa, että peli on pelattu. Kokeillaan tätä. Lapa jää nimilehteen ja kaikki valut vilkkuu. Kiitos Anssi. Mangi TV, ole hyvä. Nyt minä lähden.